saali ees. Seega võib alustada esimese asua. Kõlagu Aega Kaits. Thank you.
jättämällä puolifinaalin Tambola. Ja jo hetken päästä kolmostajia Tambola pallo. Kolmanda tasoa. Kohdalla vähän. Kakkoilma. Senegalais. Viias. Palmuska. Ja kun olen tanssaillut Sanssissa ja reissaus ei ole yksi ihmisi, puhutaan on teivannut salmissa ja ne kuitsetti on Jumala, voimus teivannut. Ja valitaan se on kuitsetti muskaat.
Meil on